Tuolla tämän parkkipaikan toisella laidalla on nelikerroksinen koulurakennus, joka on mullekin hyvin tuttu, sillä on itse opiskellut siellä peräti 5 vuotta 2 eri oppilaitoksessa. Alun perin rakennus rakennettiin kansakouluksi ja toimi jokseenkin samanlaisessa roolissa melkein 80 vuotta, mutta nykyisin rakennuksessa toimii Pieksämäen lukio ja ammattikoulu Esedu. Tällä koulurakennuksella on pitkä historia. Muutaman vuoden kuluttua sen valmistumisestakin tulee kuluneeksi 100 vuotta. Eli tuolta löytyy paljon kaikkia kiinnostavaa historiaa 100 vuoden ajalta. Tässä videossa tutustutaan siis tähän Pieksämäen keskuskouluun. Koska mä oon opiskellut täällä melko hiljattain, tämä koulu on mulle hyvinkin tuttu sellaisena kuin se on tällä hetkellä. Ja kun tein historian tutkimusta tätä videota varten, niin löysin paljon sellaista, mikä on joskus ollut niin eri tavalla, että en olisi koskaan osannut arvatakaan, miten paljon tämä rakennus on ajan myötä oikeasti muuttunut. Käydään nyt tähän alkuun nopeasti tämä mulle tuttu koulu läpi, eli keskuskoulun nykytila 2010-2023. Kiitos Pieksämäen lukiolle yhteistyöstä tässä videossa. Eli ykköskerroksessa on pihan puolelle 2 ovea, joista kun menee sisälle, niin tullaan ykköskerroksen aulaan. Siellä on heti luiskan päässä 1 ovi vastakkaiseen suuntaan keskuskadulle päin. Tässä aulassa on sitten naulakkoja ja keskeisesti portaat, jotka johtaa kakkoskerrokseen. Poikien vessan ovi on tässä aulan kulmassa tyttöjen vessan käytävällä, mutta tilat on vierekkäin. Niiden välissä vielä sähköpääkeskus. Vessojen vieressä on astianpesupiste, Esedun opetuskeittiöt ja rakennuksen päädyssä linjasto, mistä kouluruoka haetaan. Toiselle puolelle käytävää mentäessä tämän hiljaisen tilan vieressä on tämän päädyn uloskäynti ja portaat yläkerroksiin. Tässä vieressä ensimmäinen ruokala ja aulan naulakkokäytävän toisella puolella toinen. Ykköskerroksen toisesta päästä löytyy Esedun tiloja. Ennen niitä on kuitenkin umpeen muurattu ovi, hissi, siivouskeskus ja portaat kellarin lämmityshuoneeseen. Tällä puolella rakennusta yläkerrasta tulevat portaat johtaa ulospäin, eikä tästä päädystä opiskelijat pääse yläkertaan ainakaan menemättä ulos. Toisessa kerroksessa on avara-aula portaikon yhteydessä ja opettajain huone sitä vastapäätä. Portaikoista vasemmalle on opinto-ohjaajan, rehtorin ja koulun kansliat. Toisella puolella käytävää invavessa hissin vieressä ja käytävän päässä 2 luokkaa sekä käynti ylös ja ulos johtavaan porraskäytävään. Kakkoskerroksen toisesta päästä löytyy sitten luokkahuoneita, Esedun tiloja ja käynti tämän puolen porraskäytävään. Kolmannessa kerroksessa on keskellä lukiolaisten opiskelusali, jossa voi tehdä tunneilla annettuja tehtäviä ja täällä järjestetään toistaiseksi myös Pieksämäen lukion ylioppilaskirjoitukset. Salin yhteydessä on abitila-pressi, josta löytyy muun muassa abien yhteisiä lautapelejä, jääkaappi ja mikro. Tästä myöhemmin vähän lisää. Pressiä vastapäätä salin toisessa päässä on tietokonevarasto. Kaikki nämä tilat menee tällä hetkellä niihin YO-kirjoituksiin silloin, kun niitä järjestetään. Opiskelusalin reunassa kulkee myös käytävä samassa kohtaa kuin ekassa ja tokassa kerroksessa. Tämän käytävän toisessa päässä on Esedun luokkia ja portaat ja toisessa lukion luokkia, hissi ja portaat. Käytävän toisella puolella on kuvisluokka, jonka pystyy myös yhdistämään saliin avaamalla nämä ovet. Ylin eli 4. kerros sisältää Esedun ja lukion luokkia, joihin kuuluu myös erikoisluokkia, kuten fysiikan ja kemian luokat ja Esedun sote-opiskelijoiden luokat. Sitten 4. kerroksen ja katon välissä on vielä ullakko, mutta siellä ei ole enää mitään ihmeellistä. Siinä siis tämän rakennuksen nykytila ja jokseenkin minkälaisena mä tunnen tämän rakennuksen mun lukioajalta. Sukelletaan nyt historiaan, eli miten tähän päädyttiin. 1920-luvulla Pieksämäen keskusta-alueella oli toiminut jo jonkun aikaa 2 kansakoulua, eli siis nykyistä peruskoulujärjestelmää edeltäneen järjestelmän oppilaitosta. Ne oli koko Pieksämäen alueen ensimmäinen kansakoulu, joka oli aloittanut jo 1872 Kirkonkylässä, ja VR:n porukan asemankoulu, joka oli aloittanut 1915. Nämä koulut oli 20-luvulla vähän vaikeuksissa. Kirkonkylän koululla saattoi olla ihan riittävän hyvät tilat, mutta se oli aika syrjässä ja siellä oppilasmäärät oli laskussa. Tässä vaiheessaan siis Pieksämäen keskusta oli levittäytymässä kohti asemaa junaratojen merkityksen lisääntyessä. Sen johdosta myös aseman koulun oppilasmäärät oli puolestaan nousussa, ja siellä oli taas semmoinen ongelma, että varsinainen koulurakennus oli palannut 1916, jonka johdosta koulu toimi väliaikaistilossa Lönnrotin talossa, joka ei ollut varsinaisesti edes tarkoitettu kouluksi.
No, tässä ajateltiin tietysti, että asemankoululle tarvitaan uusi rakennus, ja näitä asemankoulun suunnitelmia tuli ja meni melkein koko 1920-luvun ajan, kunnes lopulta nousi esiin ajatus, että entä jos nämä kaksi koulua yhdistettäisiin yhteen isoon kouluun, eli uuteen keskuskansakouluun. Siinä saisi molempien koulujen ongelmat ainakin ratkaistua. Vuoden 1928 alussa nimettiin rakennustoimikunta suunnittelemaan koulua. Samana vuonna maaliskuun 10. päivänä kunnanvaltuusto sai pitkään kestäneiden neuvottelujen tuloksena sitten hyväksyttyä tämän esityksen ja päätettiin uuden koulurakennuksen paikka. Niitä aikoja oli vasta laadittu Pieksämäen asemakaava, joka toimi pohjana koulun paikan löytämiselle, ja paikka, joka päädyttiin valitsemaan, löytyi asemakaavaan merkityn puistotorin eteläpuolelta. Tietenkin, vaikka se rakennus paperilla näytti tulevan suuren puistoaukion reunaan, niin todellisuudessa tätä nykyisen kirkon ja keskuskoulun alueelle kaavailtua puistotoria ei koskaan ollut olemassakaan, vaan koko alue oli täynnä koskematonta metsää ja upottavaa suota. Asemakaavoissahan voi näkyä suunnitelmia, joita ei ole oikeasti koskaan toteutettu. Keskelle suota laskettiin sitten tämän koulun peruskivi 19.5.1929, urakoitsijana P. Branch, ja deadline oli asetettu vuoden loppuun. Peruskiveen on muurattu lierion muotoinen aikakapseli, josta pitäisi löytyä koulun piirustukset, henkilöstöluettelo ja kertomus Pieksämäen pitäjästä. Kitukasvuisen metsikön ja upottavan suon keskellä tehtävät rakennustyöt aiheutti paljon kiistaa ja erimielisyyksiä Pieksämäellä, niin kuin koulun suunnittelukin oli aiheuttanut. Monet ennusti, että tämä painava koulu tulee vajoamaan sinne suohon, ja se epäonnistuu. Ja tämä huolihan suosta rakennuspaikkana oli todellinen monilla tonteilla Pieksämäellä ennen Pieksäjärven pinnanlaskua. Sen lisäksi tähän liittyy myös urakoitsijan konkurssi tämän rakennustyön aikana, mutta ihmeen kaupalla koulu kuitenkin valmistui ajallaan. Se on outoa, että kotiseutuarkistoon ei ole päätynyt koulun rakentamisesta paljon kuvia, vaikka se oli näin paljon puhuttu aihe historiallisesti. Muuta kuvaa kuin tämän en nyt siis voi näyttää. Minkälainen koulu tuolla sitten rakennettiin? Koulun arkkitehdiksi valittu tamperelainen arkkitehti Arne Eränen oli piirtänyt uusklassista arkkitehtuuria edustavan kolmikerroksisen koulun. Huom, ei 4, vaan 3 tässä vaiheessa. Siinä on pihan puolelle myös 3 ovea noiden 2 sijaan ja 2 ikkunaa nykyisten vessojen paikalla, joita ei enää ole. Palataan näihin vielä. Rakennuksen pääpiirteinä oli kreikkalaistyylliset pylväät ja koristeet, joihin kuului alkuperäisessä suunnitelmassa 8 kappaletta kreikkalaistyylisiä amforavaaseja, ainakin kokonaisia, jos ei lasketa näitä seinillä olevia puolivaaseja. Budjettisyistä pihanpuoleisesta balustraadikoristeesta kuitenkin jätettiin 2 keskimmäistä vaasia pois jo suunnitteluvaiheessa, koska monet valittikin siitä, että pylväät ja koristeet tuli liian kalliiksi ja niiden paino upottaisi suohon vajoavaa koulua entisestään. 6 amforavaasia kuitenkin päätyi tämän symmetrisen uusklassistisen talon koristeiksi. Mutta missä ne on nykyään? Sisällä vastavalmistuneen koulun eroavaisuudet sen nykytilaan on myös huomattavat. Jokseenkin täältä näyttää koulun nykytila ykköskerroksessa, ja tää oli 1930. Portaiden alla olevan varaston sijaan on tässä laaja eteinen, johon pääsee kaikista 3 ovesta. Keskimmäinen rappukäytävä on erotettu ovilla käytävistä, ja keskuskadulle menevän oven käytävällä ei ole luiskaa kuten nykyään, vaan portaat. Ruokasali on nykyisten keittiöiden ja vessojen paikalla ja keittiö nykyisen kouluruokalinjaston paikalla. Ruokasalien paikalla on valtava polttoainevarasto ja pesutupa. Hissiä ei ole. Eserun tiloissa on talonmiehen asunto ja veistossali, eli käsityöluokka, johon se nykyään umpeen muurattu ovi meni. Vessoja ei myöskään siis ole täällä, vaan ne on erillisessä huoltorakennuksessa tontin nurkilla. Noin tällä paikalla. Tää kuva vuodelta 1930 häiritsi mua alkuun tosi paljon. Luulin, että tää on se 3. kerroksessa oleva lukion opiskelusali, mutta tää kuva on samalta vuodelta ja sali näyttää ihan erilaiselta. Tää kuva onkin 2. kerroksesta. Opettajan huonetta ei nimittäin ollut, vaan tilalla on naulakkosali ja portaikko on täälläkin erotettu erilliseen tilaan. Ei nykyisenlaista avaraa portaikkoaulaa. Kanslioiden tilalla on myös luokkahuone ja niin myös näiden Esedun tilojen. 3. kerros on vuonna 1930 melko samanlainen kuin nykyään. Suurimmat erot on siinä, että seiniä on eri kohdissa kuvisluokan paikalla ja siellä on yhden nykyisen luokkahuoneen tilalla se 2. kerroksesta puuttuva opettajan huone.
Juhla- ja voimistelusaliksi nimetty lukiolaisten nykyinen opiskelusali on vähän isompi ilman abitilaa, hissiä ja varastoja. 4. kerros puuttuu, joten portaat päättyy tänne. Tässä kuvassa juhlitaan 3. kerroksen juhlasalissa koulun valmistumista sekä Pieksämään kauppalan perustamista. Eli oikeastaan Pieksämään jakautumista kauppalaan eli keskusta-alueeseen ja maalaiskuntaan eli ympäröiviin kyliin. Tämä kuva on otettu toukokuussa 1930 ja siinä istuu myös historian tuntemia pieksämäkeläisiä. Vasta perustetun kauppalan ja ulkopuolelle jääneen maalaiskunnan välillä oli jonkinlaista kinastelua myös liittyen kouluun, koska se jäi keskelle kauppalaa ja maalaiskunta oli ollut mukana suunnittelussa ja rakentamisessa, tosin ilmeisesti jarruttaen niitä siinä vaiheessa kun selvisi, että koulu tulisi vain kauppalan käyttöön. Joka tapauksessa kauppala sijoitti kansliansa koulurakennukseen, mutta en saanut ihan varmaa tietoa sen paikasta. Koulutyön alussa, tammikuussa 30, oli sitten myös ollut mielenkiintoisen epätasa-arvoinen matka. Koulussa ei ollut valmiina kaikkia kalusteita, vaan oppilaiden piti kantaa aikaisemmista kouluistaan ne kalusteet, kuten pulpetit, penkit ja taulut sinne uuteen kouluun. Opettajat eivät sitä tehneet yksin ainakaan, joten lapset auttoi. Aseman koulusta tulevilla oppilailla matkaa oli noin 300 metriä lumihangessa ja upottavalla suolla, mutta jos se kuulostaa pahalta, niin Kirkonkylän koulusta sama juttu, mutta matkaa oli 2 kilometriä. Kyllä ne koulumatkat oli ennen haastavia. 2 kilometriä lumista suota ja koulun portaat vielä loppuun. Tuo oma pulpetti. En tiedä, oliko tämä matkan pituusero syy sille, mutta heti kun koulu alkoi, niin Aseman koulusta ja Kirkonkylän koulusta tulleiden oppilaiden välillä oli paljon yhteenottamisia. Ei tultu toimeen ja väkivallaltakaan ei säästytty. Ajan kuluessa oppilaat kuitenkin oppivat elämään sovussa yhteisessä koulussa. Koulussa oli iltaisin 30-luvulla muutakin toimintaa, esimerkiksi kuoroa, voimistelua ja kuntapolitiikkaa. Kauppalan valtuusto kokoontui nimittäin pitkään koulun juhlasalissa, eli nykyisessä lukion opiskelusalissa. Alussa se oli varmaankin luontevaa kokoontua keskuskoululla, kerta kauppalan kansliakin oli samassa rakennuksessa. Mutta jo 1932 kanslia muutti Lönnrotin taloon, josta Aseman koulu oli muuttanut keskuskouluun. Silti kokoukset pysyivät vielä täällä. 1940-luvulla Suomessa oli sodan vuodet. Silloin Pieksämäen sotilaat kokoontuivat tälle koululle, kun ne lähti sotimaan. Tässä vaiheessa koulutoimintaan tulee taukoa. Nimittäin talvisodassa täällä toimi sota-ajan kenttäpostitoimisto, jota pyöritti armeija ja Lotta Svärd-järjestö. Eli periaatteessa tämä oli silloin armeijan tukikohtana myös pienen aikaa. Tätä kautta kulki kaikki Suomen armeijan kirjeet, joita oli lajittelemassa lottia monissa luokissa ja siellä toisen kerroksen naulakkosalissa, jossa on nykyään opettajan huone. Silloin sinne oli rakennettu tällaiset rännit, joilla jo lajiteltua ja lähtevää postia tuupattiin alas säkeissä jaettavaksi ja kuljetettavaksi asemalle, mistä se lähti junalla eteenpäin. Koulutoiminnalla oli tässä kohtaa varmasti taukoa, mutta historiankirjoissa ei ole siitä erikseen paljon tietoa. Jatkosodassa kenttäposti siirrettiin muualle. Koulussa oli silloin 1940-luvun alulla myös siirtoväelle vastaanottokeskus, eli Karjalan alueelta tänne vastaanotettiin sotaa pakenevia ihmisiä, jotka sitten myös jäi asumaan Pieksämäelle. No, sen voikin arvata, että näiden ihmisten joukossa oli myös lapsia, ja vaikka tämä koulu oli ollut melko riittävä tilansa puolesta 1930-luvulla, niin 1940-luvulla tuli tarve laajentaa koulua. Sen johdosta 1946 rakennettiin sitten kouluun 4. kerros, joka valmistui käyttöön seuraavana vuonna. 4. kerroksen on piirtänyt arkkitehti Martti Välikangas kunnioittaen Arne Eräsen alkuperäistä arkkitehtuuria. Kerroksesta kuitenkin näkee, että se on rakennettu jälkikäteen, koska kerroksen ikkunat on sisältä katsottuna seinien yläreunoissa ja ylimmät portaat kerrokseen on eri korkuisia. Ikkunat on tietysti seinän yläpäässä siistin julkisivun säilyttämiseksi, mutta jotain puuttuu. Nimittäin 3-kerroksisen koulun katolla olleet 4 Keskuskadun puolen amforavaasia mysteerisesti katosi tämän rakennustyön aikana. Amforoita jäljellä enää 2. Samalla muitakin kerroksia päivitettiin. Ykköskerroksessa koulukeittolaa uusittiin ja pesutupaan lisättiin sauna. Wow. Kakkoskerroksen iso naulakkosali täytettiin huoneilla ja opettajain huone siirtynyt siihen, mutta sen lisäksi siinä on koululääkärin huone ja koulun terveydenhuolto. Lähelle nykyistä invavessaa tuli 2 sisävessaa, toinen tosin opettajille ja toinen kouluterveydenhuollolle.
Naulakkotilaa on kuitenkin vielä entisen naulakkosalin reunoilla 2 käytävässä. Tässä vaiheessa ovet keskimmäisestä portaikosta myös poistettiin. 3. kerroksessa lisättiin esiintymislava juhlasaliin nykyisen abitilan paikalle. Valmistuessaan 4. kerroksessa ei ole vielä vessoja, kemian tai fysiikan luokkia tai niitä esedyn luokkia, sähköhuonetta eikä portaita ullakolle. Käynti sinne oli ilmeisesti jonkun muun systeemin kautta siinä vaiheessa. Siellä on kuitenkin nykyään kerroksesta puuttuva opetuskeittiö ja tyttöjen käsityöluokka, jonka 40-luvun arvoja tulkitsemalla voi päätellä tarkoittavan varmaan tekstiilityöluokkaa. Hissi puuttuu edelleen koko talosta. 1957 erillinen vessarakennus oli huonossa kunnossa ja vessat aiottiin sijoittaa itse koulurakennukseen. Kauppalan rakennustoimisto harkitsi lohkaisemassa tilaa vessoille joko ruokasalista tai pesutuvasta. Siihen aikaan välitunnit koululla piti viettää pihalla, sen takia vessojen ovet haluttiin johtamaan ulos, koska ajateltiin, että koulun järjestys vaarantuisi vessoista, joiden sisäänkäynti on sisäkäytävillä. Sisävessa-ajatustakin pohdittiin, koska rakennuksen julkisivun edustavaa symmetrisyyttä ei haluttu rikkoa. Vessat päädyttiin kuitenkin lopulta lohkaisemaan ruokasalista ja ulospäin menevien ovien myötä rakennuksen symmetrisyys rikkoontui pihan puolelta. Vessat päätyi siis niiden nykyisille paikoilleen ja koska ruokasali pieneni, otettiin menetetty tila takaisin pesutuvasta eli nykyisen ruokasalin paikalta. Saunasta ei kuitenkaan haluttu luopua, niin uusi ruokasali oli tässä vaiheessa pienempi kuin nykyään. Rakennuksessa tehtiin pientä huoltoa ja muutoksia siellä täällä 50-, 60- ja 70-luvuilla. Isoin muutos tuolta ajalta on varmaan 60- ja 70-luvun taitteessa toteutettu laaja pihakatos. Tämä mahdollisti muun muassa sateella vessassa käynnin kastumatta matkalla. Kansakoulu loppui Pieksämäellä 1974 kevätlukukauden jälkeen ja syyslukukauden alkaessa 1.8.74 aloitti keskuskoulussa peruskoulujärjestelmän ala-aste. Käytännössä toiminnan pyörittäjä vaihtui koulutoimikunnasta koululautakunnalle, mutta täällä opetettiin edelleenkin noin samanikäisiä lapsia. Nyt, kun tämä oli nykyaikaisen koulujärjestelmän koulu, niin pian vuonna 1976 aloitettiin suunnittelemaan koulun isoa remonttia ja saneerausta. Kaupungin arkkitehtinä oli Leena Muoniovaara, joka on tarjonnut meille Pieksämäki-seuran kautta kuvia ton remontin ajalta 70- ja 80-lukujen taitteesta. Kiitos Leena. Paljon muuttui tässä remontissa. Ykköskerroksessa 5 oven rivistä hävisi nyt se keskimmäinen niistä 3 ovesta ja 2 vessakoppia sai ovet käytävälle päin ja sähköpääkeskus tuli omalle paikalleen. Myös astianpesulinjasto tuli nykyiselle paikalleen ja sen yhteyteen keittiö, mutta ei vielä nykyinen keittiö, joka on kyllä samalla paikalla. Ruokalat on nykyisillä paikoillaan eli pesutuvan rippeet, sauna ja varasto sai väistyä. Ruoanhakupisteet on suoraan ruokaloissa, joten nykyisen linjaston paikalla on nyt työntekijöiden tiloja, mukaan lukien uusi sauna. No, se oli pakko pitää kuitenkin. Toisessa kerroksessa opettajan huone on laajentunut toiselle naulakkokäytävälle ja kouluterveydenhuollon tilalle. 2 vessaa ovat laajentuneet nykyisen invavessan tarkalle paikalle. Kouluterveydenhuollon tilat ja monistamo tuli nykyisten kanslioiden paikalle. 3. kerroksessa 1 luokka on korvattu pukuhuoneilla ja pesuhuoneilla, tuolivarasto urheiluvälinen-varastolla ja kuvissa näkyy, että pylvät maalattiin kokonaan valkoiseksi ja käytävän kattoa laskettiin parannetun ilmanvaihdon myötä. 3. kerroksen sali siis vahvisti asemansa erityisesti liikuntasalina. 4. kerroksesta poistettiin opetuskeittiö ja luokkia on vähän rajaltu uudestaan, mutta sen lisäksi kerroksesta ei isompia uutuuksia löydy. Tietysti koulun julkisivu ja ulkopuolikin kunnostettiin remontissa perusteellisesti, mutta amforoita ei palautunut paikoilleen. Tämä remontti valmistui lopullisesti vuonna 1985 ja koululla juhlittiin sen kunniaksi. Tässä vaiheessa koulu oli edelleenkin vilkas harrastus- ja tapahtumapaikka tavallisen koulutoiminnan lisäksi, niin kuin se oli jo siellä alkuaikoinaan. Erityisesti uusittu 3. kerroksen liikuntasali paransi harrastusmahdollisuuksia. Hypätään nyt 90-lukuun ja vaihteeksi Pieksämäen lukiolle vuoteen 1991, milloin syntyi Abitila Pressi, lukion kannalta tärkeä huone, jossa me käytiin aikaisemmin. Pieksämäen lukio toimi ennen keskuskoulun muuttamista nykyisen ammattiopisto Spesian tiloissa Hiekanpäässä. 91 syksyllä tässä vieressä urheilutalolla järjestettiin alle 21-vuotiaiden judon Euroopan mestaruuskilpailut, joissa oli käytössä vieressä olleen lukion tiloja. Kisojen lehdistökeskus oli sijoitettu lukioon 3-luokkaisen opiskelu- ja oppilaskunnan kokoontumistilaan ja sitä varten oli tuotu kyltti, jossa oli Press. Kyltti jäi paikalleen ja siitä Pressi jäi Pieksämäen lukion Abitilan nimeksi. Kiitos Pieksämäen lukion rehtorille taas tästä tarinasta. No niin, palataan nyt keskuskouluun.
Keskuskoululla ala-asteen jatko vuoden 2006 kevääseen asti. 1990-luvun alussa purettiin talonmiehen asunto ja tilalle tuli luokka, mutta paljon muutoksia ei noina vuosina tapahtunut. Lintuja meni tuolla. Ala-asteen jälkeen tehtiin seuraava iso remontti, joka kesti vuoteen 2007 asti, milloin Keskuskoululla aloitti Pieksämäen lukio. Lukio saapui kouluun kulkueena alkuvuodesta 2007. Pöytiä ei tarvinnut tällä kertaa kuitenkaan itse kantaa, sillä kalusteet oli uusittu ja lukion rehtori muisteli sitä, että urheiluseura Pieksämäen Tsempin valmentajat ja lentopalloilijat olisi roudannut nuo uudet kalusteet tänne kouluun. Vuoden 2006 lukioremontissa tuli ykköskerroksessa keittiöiden tilalle kouluruokalinjasto, minkä takia sanoinkin, että edellinen keittiö ei ollut vielä se nykyinen keittiö. Entisten henkilökunnan tilojen ja saunan eli nykyisen linjaston paikalle tuli uusi ruokala. Siihen lukion opiskelijamäärään nähden 3 ruokalaa oli kyllä liikaa, joten Abitila Pressi muutti pian 3. ruokalaan, josta remontin yhteydessä oli lohkaistu pala myös siinä lisätylle hissille. Nykyisissä ykkösen Esedun tiloissa oli kuvisluokka käsityöluokan tilalla ja uskonnonluokka talonmiehen asuntoluokassa, koska niillä aineilla oli sama opettaja. Hissin takia kakkoskerroksen jäljellä ollut naulakkokäytävä hävisi ja opettajat laajensivat huonettaan hissin taakse. Sekään ei tosin mokomille riittänyt, vaan saivat vielä varastolaajennuksen portaikkoon. Kansliat sekä Esedun kakkoskerroksen tilat asettui myös nykyisille paikoilleen, tosin täällä päädyssä tämä oli merkattu terkkarin huoneeksi ja Eseduhan täällä ei vielä ollut. Kolmoskerroksen salissa hissin taakse lisättiin varastot ja esiintymislavan päätyyn rajattiin pienryhmätila, josta myöhemmin tulisi tietysti nykyinen pressi. Itse salista tuli ensin musiikinluokka ja sittemmin jo opiskelusali, kun musiikinluokka siirtyi ykköseen sinne talonmiesluokkaan, eli tässä vaiheessa sinne uskonnonluokkaan. Uskonto ei tarvinnutkaan omaa tilaa ja se toimi paremmin musiikille se luokka. Kuvisluokka ei tosiaan ollut vielä kolmoskerroksessa, se oli siellä ykkösessä. Nykyisen kuvisluokan paikalle rakennettiinkin kielistudio ja vierestä purettiin pukuhuoneet pesutiloineen, koska liikuntasali olikin opiskelusali. Neloskerroksessa myös siellä se sähköhuone ja tekniikat, ja tässä remontissahan rakennuksen tekniikkaa ylipäätään päivitettiin nykyaikaiseksi. Pitkulainen pihakatos purettiin ja korvattiin näillä 2 pienemmällä pihakatoksella, jotka sijoitettiin rakennuksen molemmin puolin. Vessojen ovet murattiin umpeen ja tilalle tuli seinä ja sisälle tehtiin uudet ovet nykyisille paikoilleen. Vessamuutoksen tuoma epäsymmetrisyys edelleen siis säilyy ja nämä ovien paikat pystyy edelleenkin hahmottamaan tästä seinästä. Tietysti ei vessoissa voi olla ikkunoita. Ekalla kerralla, kun lukio oli täällä, se pysyi vuoden 2016 kevääseen asti ja sinä aikana opiskelijamäärät laski hieman. Hiekanpään koulu on Pieksämäen ainoa yläkoulu ja ennen se toimi tiloissa Hiekanpään kampusalueella, mutta myös täällä Keskuskadon varrella Meriluodon koulussa ja C-rakennuksessa. Näillä oli siis kirjaimet A, B ja C. 2010-luvun puolivälissä Meriluodon koulu asetettiin käyttökieltoon, koska siellä ilmeisesti havaittiin sisäilmaongelmia. Nyt sitten reilun 500 oppilaan Hiekanpään koulu menetti sen ison koulurakennuksen. Se oli tässä paikalla, mutta se on myöhemmin purettu. Noin 500 oppilasta piti saada kuitenkin kouluun johonkin ja siinä tehtiin sellainen väliaikainen vaihto päikseen niin, että vajaan 300 opiskelijan lukio siirtyi 4 vuodeksi Hiekanpäähän pienempiin tiloihin ja Hiekanpään koulu niiden 500 oppilaan kanssa Keskuskouluun. Hiekanpään koulu säilytti myös tämän C-rakennuksen käytössään, minne remontoitiin uudet kotitalouden luokat. Mä aloitin Hiekanpään koulussa syksyllä 2016 ja mun koko yläkoulun kävin täällä Keskuskoululla, luokat 7, 8 ja 9. Muistan, miten täällä oli aina käytävillä tungos, koska se 500 on taas aika paljon tähän taloon ja sen takia ulkovälitunnit oli väliaikaisesti määrätty pakollisiksi, ettei happi lopu. Muistan myös Hiekanpään koulun ajasta sen, että 3. ruokalassa, missä pressi oli lukion ekalla kaudella ollut, oli uskonnon luokka ja 3. kerroksen opiskelusali toimi vain normaalina luokkahuoneena eikä opiskelusalina. Varmastikin näiden ulkovälituntien takia. Musiikki oli myös siellä C-rakennuksessa, joten talonmiesluokassa oli erityisopetusluokka sen sijaan. Terkkari ei myöskään ollut enää koululla, muuten kaikki oli muistaakseni samalla tavalla 2007 tilanteeseen nähden. Koko Hiekanpään koulun ajan pysyi myöskin rakennuksen seinässä lukioteksti muistuttamassa siitä, että se oli väliaikaisjärjestely, vaikkakin mun näkökulmasta pysyvä, koska mä kävin mun koko yläkoulun täällä. Samana syksynä, kun mä aloitin 7-luokan, 2 viimeistä jäljellä ollutta amforavaasia otettiin alas. Ne oli tosi huonossa kunnossa, niistä oli tippunut jo mursia maahan ja niiden kiinnitys oli pahasti rapistunut.
Mun selvityksen mukaan ne on hävinneet tai oletettavasti tuhoutuneet, vaikka alussa oli sellainen olettama, että ne pitäisi olla entisöitävänä jossakin. Näin ei valitettavasti vissiin kuitenkaan ole, ja kaikki puuttuvat amforat ovat todellakin kadonneita. Jos kukaan sattuu tietämään ketään, kenellä on puutarhassa tämän näköisiä vaaseja, niin vois kysellä, että onko nyt jostain kaupungin entisöitävänä pinosta käyty vohkimassa keskuskoulun vanhat amforat. No, mä valmistuin Hiekanpään koulusta keskuskoululta 2019 ja jatkoin lukioon niihin väliaikaistiloihin Hiekanpään. Koronaviruspandemian karanteenin aikaan vuonna 2020 Hiekanpään koulu muutti uuteen koulurakennukseen, joka valmistui 4 vuoden jälkeen Hiekanpään kampusalueelle. Tämän jälkeen keskuskoulun viimeisin remontti alkoi. Tässä lisättiin nykyinen kuvisluokka, Esedun opetustilat, ruokalinjasto ja ruokalat siirtyi nykyisille paikoilleen. Vanhan kuvisluokan tai käsityöluokan ovi muurattiin umpeen, niin kuin alussa katsottiin. Ja nyt ollaan saavuttu siis tähän rakennuksen nykytilaan. Tämän remontin aikana lukio ja Hiekanpään koulu oli vähän aikaa molemmat Hiekanpään kampusalueella samanaikaisesti vanhoissa ja uusissa Hiekanpään koulun tiloissa. Osa siitä ajasta oli tosin etäopetuksessa vallinneen pandemiatilanteen takia. Lukio pääsi muuttamaan takaisin keskuskouluun kesken syyslukukauden 2020, eli mun lukion toisen vuoden aikaan. Sisävalaistusten päivitys jatkui muistaakseni kuitenkin vielä vuoteen 2021 asti. Hiekanpään koulun aikana yläkoululaiset oli valitettavasti vandalisoineet melkein kaikki lukion pulpetit ja istuimet, minä pois lukien, mutta syytän nyt vähän joitain omia ikätovereitani tässä. Kalusteet eivät siis muuttaneet koulujen mukana ja ne oli tosiaan lukion pulpetteja, mihin yläkoululaiset täällä piirteli. Lukiolle otettiin sitten hyvityksenä Hiekanpään koulun vanhoja sohvia mukaan Hiekanpään B-rakennuksen väliaikaislukiotiloista ja taaskaan meidän opiskelijoiden ei kyllä tarvinnut niitä enää kantaa, ne vietiin kuorma-autolla. Samoja aikoja ehkä vähän myöhemmin muutti keskuskouluun myös Esedu ammattikoulun joitain aloja, koska lukion opiskelijamäärä on nykyisin vain vajaa 200 ja täällä on siten tilaa molemmille kouluille. Eli 2020-luvun alusta alkaen lukiolaiset ja ammattikoululaiset ovat olleet keskuskoululla sovussa saman katon alla. Iltapäivien harrastustoimintakin jatkaa nykyään myös pitkää perinnettään koululla seutuopiston järjestämien kurssien muodossa. Valmistuin lukiosta 2022 ja päätin mun 2016 alkaneen opiskelun keskuskoululla. Nyt mä oon muuttamassa pois Pieksämäeltä ja voin sanoa hyvästi tälle rakennukselle ja kaikille muistoille, hyville ja huonoille, mitä täällä on. Shoutout kaikille, ketkä nykyään opiskelee tai työskentelee täällä ja kaikille omille opettajille ynnä muille, ketkä teki mun ajasta keskuskoululla ikimuistoisen. Nykyiset opiskelijat, kirjoittakaa vaan vapaasti kommentteihin, että opiskelette täällä. Sen jälkeen, kun lähdin 2022, niin rakennukseen tehtiin kattoremontti siinä kesällä. Tänne on tulossa lähitulevaisuudessa myös julkisivun remontti, jossa uusitaan muun muassa koulun ikkunat. Jospa siinä yhteydessä saisi uudet amforatkin, ehkä jopa kaikki 8 kappaletta oikeille paikoille myös palautettua, niin se olisi kyllä todella hienoa ja vaalisi tämän rakennuksen pitkää historiaa, vaikka sitä näkyä ei tosin ole koskaan vielä nähtykään, eli 4 kerrosta ja 8 amforaa. Niiden pitäisi tietysti olla vahvoja ja paremmilla kiinnityksillä laittaa kiinni kuin ne edelliset, mitkä otettiin pois, mutta niille on arkkitehtuurissa selkeät paikat, mihin ne kuuluu, ja ennen kuin kadonneet amforat palautuu paikoilleen, niin keskuskoulu tulee aina näyttämään siltä, että siitä puuttuu jotain. Myös jos julkisivuremontin tekijät katsoo, niin ne puuttuvat ikkunat vinkkinä. Ne kuuluu myös tähän rakennukseen. Laittaako sitten jotain lasia, josta ei näe läpi vai siirtääkö tai sommittelee vessoja vähän uudestaan, en tiedä. Mutta ne ikkunat pitäisi kyllä saada takaisin. Tämä on sellainen historiallinen rakennus, että pientä laittoa löytyy, mutta silti arvokas. Mielenkiintoista nähdä, miten käy ja toivottavasti keskuskoulu säilyy vielä hyvässä kunnossa ja aktiivisessa käytössä myös tuleville opiskelijoille. Kiitos katsoja, kiitos Pieksämäki-seura, kiitos Pieksämään lukio ja rehtori Vesa Vahtermaa. Ilman teitä tämä video ei olisi onnistunut. Seuraavassa oletettavasti paikallishistoriaa Pieksämäeltä sarjan päätösjaksossa tutustutaan kaupungin miljöön erityiseen piirteeseen, eli avoimiin rantapuistoihin. Sen voi katsoa jo heti, jos katsot tätä silloin, kun se on ilmestynyt, mutta jos katsot tätä silloin, kun se ei ole vielä, ihan moi moi.